Kiesman uusi näyttely Thank You for the Music kertoo musiikin ja kuvataiteen suhteesta. Mutta miten tämä penkki liittyy kumpaakaan? Eihän siihen saa edes istua. Näyttely koostuu maalauksista, veistoksista ja videoista. Esillä on yli 20 taiteilijan töitä. Suurin osa teoksista liittyy poppiin ja rockiin, suureellisesti, parodioiden, ihannoiden. Näyttelyn alaotsikkona on Kuinka musiikki meitä liikuttaa. Tässä Jenni Hiltusen teoksessa musiikki liikuttaa. No, tiedätte kyllä mitä. Tässä musiikki puolestaan liikuttaa Slayerin faneja. Tässä musiikki liikuttaa tukkaa. Ja tässä se saa Elviksen fanit liikkeelle. Ja tässä se on liikuttanut Freddie Mercuryn kotioven Britanniasta Kiesmaan. Petri Alamaunusta musiikki on liikuttanut pienestä pojasta saakka. Täällä voi kuunnella tällaista levyä. Mikä tarina siinä on? No, siinä on semmoinen tarina semmoisesta niin kuin oikeastaan biisistä, minkä mä oon tehnyt 16-vuotiaana. Se löytyy semmoiselta vanhalta C-kasetilta. Se on sillä merkittävä biisi, että se on ainut biisi, mitä mä oon elämäni aikana tehnyt. Ja se oli ihan sattumakauppa, että mä semmoisen niin kuin löydin sitten vanhoilta nauhoiltani. Ja mä oikeastaan aika kauan niin kuin mietin, että tämä olisi niin kuin hieno biisi niin kuin valjastaa johonkin taidetarkoitukseen. Että semmoista musiikillista arvoa siinä niin kuin välttämättä ei ole niin paljon. Ja sitten niin kuin mä mietin sitä pitkään ja sitten tuli tämmöinen niin kuin näyttely, minkä mä halusin niin kuin tehdä vähän niin kuin musajuttujen pohjalta. Mä olen aina kiinnostunut paljon niin kuin musiikista. Ja niin kuin, mutta mulla on semmoinen, että mä en osaa niin kuin soittaa mitään, enkä niin kuin laulaa ehkä niin kuin sitäkään vähempää. Niin silloin mä ajattelin, että mä julkaisin tribuuttilevyn tästä niin kuin biisistä. Eli siinä on niin kuin tämmöinen, niin kuin, on tämä yksi biisi ja siitä on sitten niin kuin 9 eri bändiä tai muusikkoa. On tehnyt tämmöiset versiot. Ja nämä on niin kuin tavallaan oikeita muusikoita, sitten, jotka osaa soittaa ja osaa laulaa. Että ne ei ole niin kuin minä, joka ei osaa tehdä kumpaakaan niistä. No entäs nämä levyn kannet? Mikä idea niissä on? Että jos mä mietin, että miten mä oon niin kuin ajautunut kuvataidealalle, ja, niin kyllä se on niin kuin hyvin paljon niin kuin levyn kansien kautta. Et silloin niin kuin nuoruudessa ihaili niitä ja ne oli jotenkin niin kuin ihan mielettömiä kokemuksia, kun näki niitä. Ja niin kuin, mulla on jotenkin vahvasti jäänyt mieleen se semmoinen niin kuin haju, mikä on tämmöisellä niin kuin uudella levyllä ja uudella niin kuin vinyylillä varsinkin. Ja sit mä niin mietin niitä kansia, nehän on semmoisia vähän niin kuin ikonimaisia kuvia sitten. Niin kuin hyvin niin kuin tavallaan semmoisista klassikkoalbumeista tulee semmoisia aika pyhiäkin. Jopa niin kuin sillä, että niihin on niin kuin vaikea ruveta niin kuin tekemään niin kuin yhtään niin kuin mitään. Joku mä mietin jotain Pink Floydin kansia, jotka on niin kuin, vähän niin kuin taideteoksia jo itsessään. Tai jotain Beatlesin levyn kanssa, mistä niin kuin varmaan niin kuin kaikki on niin kuin jollain tapaa niin kuin klassikoita. Niin jotenkin mä halusin lähteä sitä kumminkin niin kuin rikkoon, koittaa, että mitä tavallaan niin kuin siinä on semmoinen niin kuin yksi maailma, mitä niin kuin yritetään kaupata eteenpäin. Semmoisia niin kuin levyn kannat aina on, että miten jos tavallaan niin kuin hakee semmoista vastakkaista puolta siihen, että miltä ne rupeaa näyttää. Ja ne oli niin kuin tosi jotenkin hauskoja, niistä tuli niin kuin väistämättä. Ja semmoinen, että ne niin kuin näytti sitten toisaalta niin kuin toisen puolen sitä, millä tällä niin kuin musiikkityylillä oikeastaan niin kuin on, mikä oli niin kuin toi semmoisen niin kuin kiinnostavan niin kuin uuden näkökulman siihen. Onko täällä joku erityinen suosikki sulle? No, kyllä musta niinku, aika monta niistä on niinku muodostunut semmoiseksi aika niinku herkullisiksi. Mä tykkään aika paljon niinku tuosta Manovaarin kannesta ja yllättäen myös niinku Francis Koija, joka on niinku, ajattelee, että voi äkkiseltä ajatella, että tästä ei saa niinku mitään revittyä. Mutta itse asiassa siitä tuli niinku tosi niinku herkullinen kansi. No mut hei, mennään kuuntelemaan yksi biisi. Joo. You understand that you are free. Oh baby, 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 baby. Niin, tämä penkki. Sen on tehnyt brittiläinen Graham Dolphin
ja se on kopio penkistä, josta on näköala Kurt Cobainin itsemurha paikalle.